Uudet työsopimusmallit aiheuttavat jatkuvaa kiistaa työmarkkinoilla. Toimittajamme Timo Seppänen tapasi haastateltavia, jotka eivät uskaltaneet paljastaa kasvojaan kameralle pelätessään työsuhteidensa puolesta. Ja tästä aiheesta työmarkkinoista ja työsuhteista jatketaan tämän jutun jälkeen studiossa vasemmistonuorten puheenjohtaja Li Andersson ja Libera-ajatushautoman tutkimusjohtaja Elina Lepomäki. Julkisten ja hyvinvointialojen ammattiliiton nuoret käynnistivät jokin aikaa sitten kampanjan, jotta niin sanotut nollatuntityösopimukset kiellettäisiin lailla. No se on työsopimus, jossa on joko määritelty työajaksi 0-40 tuntia, eli ei taata mitään vähimmäistuntimäärää, tai sitten mä lasken näihin myös keikkatyösopimukset. Myös palvelualojen ammattiliiton päälliköt karsastavat nopeasti yleistyneitä nollatuntisopimuksia. Niitä solmitaan paljon muun muassa kaupan alalla. AY-väen mielestä sopimuksia tarvittaessa työhön kutsumisesta solmitaan usein työsopimuslain hengen vastaisesti. Mutta jos se tarjoilija on 2 vuotta, vaikka nyt jossakin ravintolassa töissä, ja se on 2 vuotta sellaisella 0-jotain, ja se on kuitenkin joka viikko, niin eihän se ole silloin tarvittaessa, vaan se on kaiken aikaa töissä. Tapasin 3 vuotta samassa kaupassa työskennelleen naisen, jolla on ollut 5 eri osa-aikaista sopimusta saman firman kanssa. Työsuhde on ollut jatkuvaa taistelua omista oikeuksista. Ollut 0 sopimusta, määräaikaisuutta, perusteetta. Sitten ei ole tunnit täyttynyt, vaikka olisi pitänyt jo. Siis tarkoittaako se sitä, että työsopimuksessa määrätty tuntimäärä ei ole tullut täyteen? Viikkotuntimäärä, mikä on siellä, niin ei ole tullut täyteen. No, ootko saanut maksun tuosta sovitusta työtuntimäärästä? Ei, vaan tehdyistä tunneista. Nollatuntilainen saattaa menettää monia merkittäviä etuja työsopimuksensa vuoksi. Irtisanomissuoja on varmaan se merkittävin näissä, mutta sen myötä sitten työnantajasta riippuen niin voi menettää esimerkiksi sairausajan palkkaa, lomakorvauksia ja muita etuja, joita vakituinen henkilöstö saa. Nollatuntisopimukset ovat arkipäivää muun muassa vuokratyöfirmoissa, mutta niitä käyttävät myös monet hyvin tunnetut yritykset useilla eri aloilla. Esimerkiksi City Market ja osuuskaupat, ravintolat, ulkomaalaisista Hennes ja Mauritz. Hennes ja Mauritz on solminut muun muassa tällaisen sopimuksen työntekijänsä kanssa. Niina Koivuniemen mielestä sopimus ei ole asiallinen. Tämänkin esimerkin työntekijä on koko ajan töissä, niin eihän tämä ole tarvittaessa työhön kutsuttava. Hennes ja Mauritz-yhtiön johto oli ulkomailla tavoitellessani heitä kommentoimaan nollasopimusten käyttöä. Siksi sain kysymyksiini vastaukset sähköpostitse. H&M:llä on erilaisia työsopimuksia. Vakituisia, määräaikaisia ja niin kutsuttuja tarvittaessa työhön kutsuttavia. Tuntimäärät vaihtelevat 10 tunnista 37,5 tuntiin. Sovelletaanko näitä nollatuntisopimuksia paljon julkisella sektorilla? Kyllä sovelletaan, että ihan niin kuin kuntavaltiopuolella tämmöisenä keikkatyösopimuksina varsinkin, että aina niin kuin tullaan sijaistamaan tai tarvittaessa töihin. Ja sitten tämmöisiä niin kuin vakituisia nollatuntisopimuksia, niin niitä enemmän ehkä siellä yksityisellä puolella, jota rahoitetaan julkisella rahalla. Muun muassa Attendo teettää työtä nollasopimuksilla. Sopimuksessa voi olla esimerkiksi tällainen teksti. Meidän alalla käytännössä tämän tyyppisiä sopimuksia tehdään sijaistustilanteissa, ja jos henkilö on tarkoitus palkata tekemään jatkuvaluonteisesti ihan täyttä päivää, niin silloin tehdään luonnollisesti sitten sitä tilannetta vastaava työsopimus. Tällä hetkellä niin tällaisia luonteeltaan tarvittaessa töihin kutsuttavia työsopimuksia, niin meillä on noin 5% kaikista työsopimuksista. Monilla rakennustyömailla miltei kaikki työntekijät ovat ulkomaalaisia. Heidän pulmansa pistävät rakennusliiton toimitsijat painamaan töitä urakalla. Мы работали, то есть, ну, здесь в Хельсинки, отработали 3 недели и нам не заплатили деньги. Вот, обещали
договор, контракт, начальник все тянул время, а когда мы закончили объект, то есть за все время работы мы получили по 200 евро авансов. Usein kokenut ulkomaalainen ammattimies pannaan työskentelemään harjoittelijan palkalla. Normitunnit tekevä mies menettää vuodessa tässä pelissä 10 000 euroa. Myös rakennusfirmoissa solmitaan nollatuntisopimuksia. Jotkut odottaa jopa kuukausia oma kutsua niin kuin töihin ja sitten ne hulluna niin kuin tekee työtä silloin, kun heille annetaan. Ja tietysti silloin työaika ei noudateta ja tehdä työtä niin paljon kuin vain työntekijä pystyy. Työsopimuslaki sanoo näin. Jos työnantaja tarvitsee lisää työntekijöitä hänen osa-aikatyötä tekeville työntekijöilleen sopiviin tehtäviin, työnantajan on tarjottava näitä töitä osa-aikatyöntekijöille. Tätä lakia ei noudateta. Ja koska siitä ei seuraa mitään sanktiota, sitä ei ole mitenkään niin kuin kriminalisointi, että jos rikot tätä lakia, niin joudut maksamaan, vaan työnantaja vaan sitten korjaa, jos joku rohkea uskaltaa siihen asiaan puuttua, että hei, tänne taloon on palkattu kymmeniä työntekijöitä ja mä oon edelleen osa-aikainen. Maija sai kokemusta perustelemattomista määräaikaisuuksista ennen irtisanomisilmoitusta. Mulle pystettiin tekstiviestiä, ettei tarvitse tulla töihin enää. Tekstiviestillä? Juu. Annettiinko mitään perustetta? Työsopimus loppu. Maija riitautti irtisanomisen ammattiliiton tuella. Hän voitti kiistan ja sai pitää työpaikkansa. Että ei ole ollut syytä, miksi on määräaikainen. Tälläkö perusteella liitto sitten ajoi asiasi siihen malliin, että sinut katsottiin kuitenkin vakituiseksi työntekijäksi? Juu. Maijan tapaus on yksi tuhansista. Sopimusriidat ovat tulleet työmarkkinoille jäädäkseen.